joskus itsekin ollut opiskelijana, niin arvostaa sitä, että miten paljon tämä projekti WorkSmart antaa niin kuin valmiuksia siihen, että miten työntekijät ja työpaikat kohtaavat. Sikäli me koen tämän tärkeäksi, että siinä on työnantajalla se mahdollisuus, eli pystyy kertomaan näistä avoimista työpaikoista, työntekijällä, työnhakijalla se, että pystyy tulemaan ja kyselemään työpaikoista ja niistä, ja myös esittäytymään. Mukava oli tavata opiskelijoita. Oli kiva nähdä, että he olivat kiinnostuneita tästä tapaamisesta ja tuli hyviä kysymyksiä. Ja oikein positiivinen kokemus. Kyllä minä näkisin, että tämä on hyvä mahdollisuus päästä tapaamaan opiskelijoita ja sitä kautta sitten mahdollisia työntekijöitä valitsee, että sitten kuitenkin avoin haku on aina semmoista vähän umpimähkään, niin tässä kun tapaa, niin saa jo se ensi fiiliksi. Siis tämähän on se tavallaan työnantajapuolella niin semmoinen näyteikkuna niihin opiskelijoihin ja niihin tuleviin työntekijöihin. Että eihän se nyt välttämättä palvele, mutta sitten taas, että jos se tulee vuoden, kahden tai kolmen päästä näitä samoja asioita esille, niin kyllä sille. Ja toisaalta taas työnantajapuolesta niin haluaa myöskin tuoda sitä, että hei, että kouluille, että tämmöistä tämä meidän todellisuus sillä työssä on, että opetelkaa näitä asioita. Minusta on hyvin kiva aina jututtaa näitä nuoria opiskelijoita ja kuulla heidän niin kuin uratoiveistaan ja mitä he niin kuin ajattelevat tästä alasta. Eli ihan kiva tavallaan, niin kuin siinähän työnantaja edustaja pystyy myöskin jo katsomaan mahdollisia harjoittelijavaihtoehtoja tai mahdollisia työntekijöitä. Ja antaa myöskin opiskelijalle mahdollisuuden kiinnostua sitten niin kuin eri aloista. Minusta on oikein kiva esitellä omaa alaa ja kertoa, koska itse on pitkään ollut alalla, niin tavallaan tietää, mistä puhuu. Kyllä me uskon sitä, niin kuin saadaan niin kuin tuottu meidän omaa firmaa sitten niin kuin esitellä tälle henkilökohtaisesti. On paljon helpommin lähestyttävä minun mielestä kuin se, että on noin jossain tuolla nettisivulla tai näkee vaan niin kuin kadulla niin kuin sen meidän paikan nimen. Että pystyttää esittelemään vähän paremmin niin kuin sitä meidän ravintola-ideologiaa, että millaisia ihmisiä me niin kuin ollaan itse, millaisia ihmisiä me halutaan meille töihin ja miten niin kuin pärjää meillä töissä. Tässä niin kuin löytää tämmöisiä niin kuin tulevaisuuden ammattilaisia. On niin kuin minä tuossa kymmenkunta opiskelijaa tuossa tapasin äsken, niin pärjää todella vahvasti mieleen. Että toi itsensä julke oli just semmoisia, ketkä niin kuin sanoi itsekin, että meidän työpaikka on se heidän unelmatyöpaikka. Minä näen työnantajan edustajana tosi hyväksi tämmöisen pajan siitä syystä, että näemme näitä tulevia työntekijöitä. Me käymme keskustelua siitä, että minkälaisia tulevaisuuden työpaikkoja meillä on työnantajana tarjota, mitä osaamista me halutaan, mitä osaamista me vaaditaan. Ja nämä opiskelijat pääsevät tutustumaan sitten heidän näkökulmastaan, että mitä heidän tarvitsisi vielä tehdä, että he saisivat tulevaisuudessa työpaikan, minkälaisiin asioihin heidän pitäisi kiinnittää huomiota, minkälaista osaamista heidän pitää hankkia, minkälaisia sitten tavallaan kohdataan sekin, että minkälaisia mielenkiinnon kohteita niillä on niin kuin tulevaisuutta varten, että onko meillä tarjota sellaisia paikkoja ja myös tietysti tuupa realiteetti, että minkälaisia työpaikkoja meillä on mahdollisesti tarjota, onko se sitten mennäkö ne yhteen heidän opiskelut ja meidän työnantajana tarjoamat paikat.